Okay, thank you very much of your warm welcome. For those of you speaking English primarily, I'm sorry, I was contemplating a little bit about whether I should present in English or Finnish, but Finnish one this time. So my abstract is anyway, if you are better prepared for cybersecurity problems, then it's probably, then you are better off saving yourselves in the future. Ja sitten siirrymme härmäksi. Ehkä mun rallilla Englannilla on parempi mennä näin. Joka tapauksessa joo, tosiaan eli mä tuon firmasta Virja, Lannetman Oy, ja meidän yritys on kotimainen palvelujen tarjoaja yritys, ja ei siitä sen enempää tässä vaiheessa tulkaan kysymään standilta sitten lisää. Joka tapauksessa tänään puhutaan, niin kuin jo aikaisemmissakin esityksissä, cyberturvallisuudesta, kyberistä. On puhunut paljon monet asiantuntijat jo tänään, ja se mikä ehkä tässä keskustelussa on ehkä hitusen viime aikoina vähän harmittanut on, että paljon kyllä on kaikkia uusia semmoisia politiikoita ja muita vastaavia, joita esitetään, että nyt pitäisi tehdä niin ja pitäisi tehdä näin. Ja jollain tavalla paljon on kaikkia tämmöistä konditionaalista tapahtuvaa asiaa, mutta meidän pitäisi pikkuhiljaa päästä siitä eteenpäin ja alkaa oikeasti tekemään asioita. Nimittäin hankaluus on se, että meidän kyberturvallisuuden etulinja näyttää monesti niin kuin ensimmäisen sodan taisteluhaudalta, jossa on kaivettu potero, odotetaan niin, että pommit iskee niskaan, ja jos ei mitään tapahdu, niin sitten odotellaan lisää. Odotellaan niin kauan, kunnes joku sanoo, että ei tarvitse enää tapella, tai ollaan päästy itse hengistä. Ja jos tämä on teidän käsitys hyvästä puolustustaktiikasta, niin italialaiset on ainakin eilisen jalkapallotulosta jälkeen eri mieltä, koska ne odotti, että puolustamalla Ruotsia vastaan voi päästä maailmanmestaruuskisoihin, mutta ei pääse. Näin tulee käymään kaikille muillekin, jotka jää vaan odottelemaan. Se, että meidän omat menetelmät on sillä tavalla ehkä joskus vähän puutteelliset, että ei ole välttämättä hyvää suunnitelmaa, ei hyvää huoltoa, ei oikein häviä johtoakaan välttämättä. Joka tapauksessa koulutuksessa ja motivaatiossakin saattaa olla hieman puutteita. Me ollaan aikaisemmissa esityksissä jo tänään kuultu siitä, kuinka työntekijät on meidän suurin tietoturva-ongelma ja niin edelleen ja niin edelleen. Et kun tämmöisellä tiimillä mennään sinne taisteluhautaan odottelemaan, että rupeaa tulemaan murkullaan niskaan, niin varmasti tulee niskaan ja varmasti hävitään. Vastaavasti taas sitten meidän vihollinen on tässä. Pääsääntöisesti kyberrikolliset on erittäin hyvin varustautuneita. Lähestulkoon rajattomin resurssein varustautunut johtuen siitä, että tämä kyberrikollisuus on erittäin kannattavaa liiketoimintaa. Heidän työkalunsa on huippuluokkaa, toisin kuin monilla puolustautujilla. Niillä on myöskin käytössä hyviä motivaatiomalleja, joita ei ole välttämättä niin helppo saada aikaan täällä puolustavassa porukassa. Heillä on myöskin käytössään kaikki aika tehdä, koska he voi odottaa vaikka kuukauden tai kaksi, ei niillä ole välttämättä kiire. Puolustajalla on yleensä kiire, koska on paljon asiallisia asioita, jotka pitää saada hoidettua. Ja siksi tämä epäsuhta tämän hyökkäämisen ja puolustamisen välissä tässä on semmoinen, joka nyt sai meikäläisen laittamaan tähän tämmöisen hieman militaristisen näköisen teeman alkuun. Mutta jos mieluummin käyttää jotakin rauhanomaisempaa teemaa, niin urheilusta löytyy vastaavia analogioita ihan yhtä hyvin, niin kuin tämä mainittu Italian tunarointi jalkapallon MM-karsinnassa.
No, aina puhutaan paljon siitä, että kenraalit valmistautuu edelliseen sotaan, käyttääksemme tätä samaa teemaa. Näin on käymyssä ja käynyt jo aikaisemminkin tähän asti. Seuraava ongelma tulee olemaan erilainen kuin nyt. Ja se taas johtuu aika pitkälti siitä, että sitä mukaan kun joku ongelma löytyy, se paikataan ja sitten taas mennään siihen seuraavaan ongelmaan. Tässä on se hankaluus tässä, että tulee kalliiksi löytää kaikki ongelmat tällä tavoin. Koska se, että me aina ihmetellään, että miten tässä kävi näin ja nyt mä haluan, että syylliset selvitetään ja sitten varmistetaan, että näin ei käy enää ikinä uudelleen. Ja hyvä uutiset on se, että luultavasti ei käykään, koska se seuraava ongelma on erilainen. Huono uutiset on taas siitä, että tällä menetelmällä me ei opita mitään niistä vanhoista ongelmista. Ja siksi pitäisi löytää uusia tapoja, semmoista uutta kyvykkyyttä rakentaa semmoista kestävää kuntapohjaa niin sanotusti tähän hommaan. Ja jos ajatellaan tätä aikajanaa siitä, meillä tiedetään tämä Gartnerin Predict, Prevent, Detect, React kvadrantti, jossa on niin kuin 4 osioon jaettu tämä tietoturvallisuuden eri toimeliaisuudet, niin mitä pitempään me päästetään se haitantekijä tekemään niitä asioita sitä meidän verkkoa kohden tässä pipelineissa tai tässä aikajanalla, niin sitä kalliimpaa se torjuminen on. Mitä aikaisemmassa vaiheessa se homma voidaan estää, niin sitä paremmin. Mutta hankaluus on se, että ne asiat, joita meillä on käytössä, ne on tietysti, siellä on rajallinen määrä vaihtoehtoja. Mutta lähdetään tuolta vasemmasta yläkulmasta. Ensimmäisessä vaiheessa, kun ruvetaan ennustamaan asioita, niin siellä on ne asiat, jotka tapahtuu jo ennen kuin mitään ongelmia on sattunut. Ja täällä torjunta on kaikista halvinta siksi, että semmoinen hyökkäys, jota ei olisi tapahtunutkaan, niin se ei oikeastaan maksa meille mitään. Näin sitä voisi ajatella. Sitten sitä mukaan, kun tuosta mennään tuonne Prevent, Detect, React vaiheessa eteenpäin, niin kustannukset nousee. Optimisolosuhteissa tuossa keskellä oleva CESO, joka nyt tuohon on laitettu, on se Cyber Security Operations Center, muodossa tai toisessa, on se, jonka pitäisi pystyä auttamaan kaikkien näiden vaiheiden järkevässä torjunnassa ja toiminnassa sillä tavalla, että se auttaa meitä arvioimaan niitä riskejä, tunnistamaan niitä uhkakohtia, auttaa torjumaan hyökkäyksiä ja sitten myöskin havainnoimaan semmoisia hyökkäyksiä, joita ei pystytty torjumaan, ja sitten kun kaikki menee pieleen, niin silloinkin myös reagoimaan näihin asioihin. Eli jos ajattelette pelkä CSOCia tai SOC-toimintaa yleensä ottaa vaan jonkinlaisena helpdeskin kyberkaverina, niin te ajattelette liian suppeasti sitä, koska se on tehokkaimmillaan kaikissa näissä eri vaiheissa sen toiminnan mahdollista. Ja siksi SOC on erittäin tärkeä osa yrityksen toimintaa, koska se on se, joka pystyy koordinoimaan niitä tehokkaita menetelmiä ja tuomaan niitä positiivisia palautteita sieltä opituista ongelmista takaisin sinne suojaaviin kerroksiin ja jopa ennustamiseen. No, ennustaminenhan on ainakin varsinkin menneisyyden ennustaminen on helppoa ja tulevaisuuden ennustaminen vaikeaa. Me joka tapauksessa voidaan kuitenkin arvella aika paljon siitä, mitä on tapahtunut ennen siihen, mitä tapahtuu tulevaisuudessa. Joka tapauksessa meidän pitäisi pystyä tunnistamaan ne meille tärkeät asiat niin, että me tiedetään ainakin se, mitkä asiat on varmasti varmuudella hyvin suojattava. Kyllä me voidaan myös vähän arvioida sitä, että mikä se hyökkäyksen mahdollinen suunta on, mistä se voisi olla tulossa, minkälaisia ne menetelmät on. Ja täällä on paljon puhuttu riskienhallinnasta ja en mene siihen sen tarkemmin, koska se on erinomaisen hyvä osa tätä valmistautumista on se, että ymmärretään riskienhallinnan kautta ne uhat, joita voi kohdata, ja sitten mietitään niitä vastaan olevia tehokkaita vastatoimenpiteitä. Ja niiden pohjalta sitten harjoitellaan. Harjoittelua ei voi liikaa väheksyä tässä jutussa sen takia, että se on ainut tapa selvittää teille, kuinka hyvässä kunnossa te olette. Mennään taas tänne armeijateemaan. Ei nämä armeijat tässä meidän Itämeren lähistölläkään turhaa harjoittele, vaan ne harjoittelee testatakseen omaa toimintakyvykkyyttään ja opetellakseen niitä oikeita menetelmiä tehdä ne asiat niin kuin ne pitää tehdä. Ja jos te ette ole harjoitellut omaa tietoturvallisuustoimintaanne, ettekä ole velvoittanut niitä tahoja, joiden kanssa kuuluu hoitaa tekemään sitä asiaa, niin teillä ei käytännössä ole kyberpuolustusta. Koska semmoinen asia, mitä ei ole kertaakaan harjoiteltu, ei varmasti toimi, kun on tarve.
ihan samaan tapaan kuin backupia ei ole olemassa, jos sen palautusta ei ole testattu. Niin tietoturvamenetelmä, jota ei ole testattu, harjoiteltu, ei sitä ole olemassa. Se on paperilla, mutta ei mitään takeita siitä, että se toimii. Jos te ajattelette vaikka, että kyberpuolustusmenetelmä on yhtä monimutkainen kuin henkilöauto, niin jos jollekin insinöörille sanotaan, että suunnitelkaa auto ja lähtekää ajaan sille ennen kuin kukaan on testannut sitä, niin pitää pidä hulluna. Kai sitä nyt vähän testataan sitä autoa ennen kuin sitä ruvetaan myymään. No, mutta kuten sanottua, tyylejä on monia. Siinä myös huomataan, kun harjoitellaan, niin huomataan, että mitä kaikkea puuttuu. Ja tämä voisi oikeastaan jakaa semmoiseen kahteen ryhmään nämä ihmettelyt, aina kun selvitellään tietoturvaongelmaa. Joko se, että nämä toinen tiimi on se, että miten meillä ei ole tätäkään tietoa olemassa, tai miten tämä voi olla mahdollista. Ja tyypilliset kommentit kuuluu jompaan kumpaan näistä ryhmistä. Ja kun te harjoittelette, niin te saatte vastaukset näihin molempiin kysymyksiin. No, yksi sellainen mahdollinen keino, millä tätä hommaa voidaan tehdä, on tietysti red-tiimit. Jos ette ole kuullut mitään red-tiimeistä, niin, tai vaikka olisitte kuullutkin, niin sanopahan silti, että niitä on kolmenlaisia. Red-tiimillä yleisesti tarkoitetaan siis toimintaa, jossa tietoturvallisuutta testataan jonkun ulkopuolisen tahon toimesta. Joko niin, että ensimmäinen vaihtoehto niin, että yrityksen korkein johto tilaa sen, kertomatta mitään IT-osastolle, semmoistakin tapahtuu, tai yrityksen IT-osasto tekee sitä selvittääkseen omaa kyvykkyyttään, tai kolmas vaihtoehto on, että sitten joku muu on tilannut sen testin teistä huolimatta ja selvittää teidän kyvykkyyttänne. Ja kolmas vaihtoehto on selvästi huonoin, koska ne tulokset ei välttämättä tule teidän tietoon muuten kuin Iltalehden kautta. Ja siksi on hyvä panostaa näihin kahteen ensin mainittuun vaihtoehtoon. Tämän menetelmän hyvä puoli on se, että sillä saadaan aikaa joskus tuloksia, huono puoli taas se, että ne tulokset voi olla joskus aika kalliistikin saavutettavissa, jos testattava ympäristö on laaja. Sitten on tietysti muitakin vaihtoehtoja. Esimerkiksi hieman suomalaisiakin sukujuuria omaava yritys HackerOne toimii Yhdysvalloissa esimerkkinä tämmöisestä, joka tuottaa tämmöisiä bug bounty-palveluita, jossa hyväntahtoisia hakkereita palkataan korvausta vastaan etsimään tietoturvahaavoittuvuuksia. Ja tämä on nyt esimerkki semmoista aktiivisesta toiminnasta, jossa me kieltäydytään istumasta siellä kuopassa ja odottelemasta sen murkulla tulee, vaan etsitään itse niitä ongelmia sitä omasta puolustusketjusta ennen kuin niistä seuraa meille mitään ongelmia. Ja jos tämmöinen toiminta kuulostaa vaaralliselta tai siltä, että tällaisen nyt ainakin saa järkettyä itselleen potkut, niin voisi saada muutakin, esimerkiksi vuoden tietoturvapäällikkötunnustuksen, kuten esimerkiksi Leolle on tässä takavuosina käynyt. Me ollaan oltu mukana muutamana vuonna tekemässä LähiTapiolan kanssa tätä Hackday-hommaa, ja tämä on hyvä tehokas tapa selvittää ja löytää verkosta haavoittuvuuksia. Mä suosittelen ehdottomasti tutustumaan tähän ajatukseen osana teidän turvallisuutta. Tämä ei ratkaise kaikkia ongelmia, tämä ratkaisee joitain tiettyjä ongelmia. Mikään yksittäinen tekniikka ei auta kaikennäköisten ongelmien ratkaisemisessa. No sitten siihen suojauksiin. Suojauksia on, siihen on käytetty perinteisesti valtaosa kaikista rahoista ja resursseista, ostettu palomuureja ja muuta himmeliä ja vimpotinta verkko täyteen ja sitten toivottu, että se riittäisi. Ja valitettavasti on sanottava, että ei tahon riittää. Hankaluus on se, että nykyaikaiset verkot ja sovellukset on tehty semmoiseksi, että niiden suojaaminen perinteisillä pääsynhallinnan keinoilla on lähestulkoon mahdotonta. Ne suojaukset on oltava jossain muualla näiden verkkojen suojaamisen lisäksi, että niistä olisi mitään tehoa. Jos kaikki rahat käytetään siihen, että pannaan hienoin palomuuri, mikä löytyy taloon, eikä jätetä mitään rahaa muualle, niin se ei ole silloin balanssissa tämä koko homma. Seuraava on ehkä tämä havainnointipuoli. Mä jätän tarkoituksella tuon preventin aika lyhyelle, koska te olette jo murehtineet kaikki nämä asiat. Te olette suojannut verkkonne niin hyvin kuin te olette varmaan pystyneet, mutta nämä kolme muuta sektoria on ne, johon kannattaa ehkä ne uudet panostukset enimmäkseen käyttää. Sitten tämä havainnoimispuoli. No nyt kaikki on kuullut väsymykseen asti siitä, että mitä GDPR ratkaisee tai ei ratkaise maailman ongelmia. Joka tapauksessa ainakin ongelmia siitä on seurannut siinä muodossa, että se antaa velvoitteen havainnoida verkossa tapahtuvia tietoturvaloukkauksia. No, me siis tarvitaan työkaluja. Ja tämä on osa sitä prosessia, että me yleensä ottaen pystytään löytämään semmoisia
haavoittuvuuksia verkosta, että me pystytään niitä haavoittuvuuksia väärinkäyttöä löytämään. Se tarvii ensinnäkin kaksi asiaa. Ensinnäkin kykyjä löytää epänormaaleja asioita verkossa ja toisekseen järkevää logitusta siitä, että meillä on todistusaineisto, että näin on oikeasti tapahtunut, eikä se ole vain mielikuvituksen tuotetta. Kun nämä kaksi asiaa on ratkaistu, niin sitten sen jälkeen on mukava siirtyä hankalampiin kysymyksiin, niin kuin oikeaan analytiikkaan ja niin edelleen ja niin edelleen. Mitä enemmän tätä dataa on käsiteltävänä, sitä enemmän tulee koneoppimiseen, tekoälyyn ja muuhun vastaavaan liittyvät asiat avuksi siinä, koska totta kai jos logeja on tyyli miljardeja riviä päivässä, niin ei ole mitään mahdollisuutta selvittää sitä kaikkea käsipelillä, mitä siellä on tapahtunut, vaan tarvitaan apuun tehokkaita työkaluja. Mutta ne työkalut on tässä sitten vasta, kun se data on ensin olemassa jossain. Semmoisesta datasta ei voi tehdä analyysiä, jota ei ole kerätty. Pitää olla ensin ne työkalut kunnossa, jolla me löydetään asioita. Eli esimerkiksi SIEM ei ole mikään semmoinen silver bullet, joka ratkaisee nämä ongelmat. Se SIEM ei tee mitään, jos ei se havaitse mitään. Jos ei ole logia, josta etsiä, niin SIEMille ei ole mitään tekemistä. Sitten viimeisenä, mutta ei vähäisempänä, reagointi. Toivottavasti tähän ei koskaan päädytä, mitään tietoturvaongelmia ei tule, mutta se on käytännössä epärealistinen toive, koska kaikille tulee. Vanhan sanonnan mukaan on olemassa kahdenlaisia firmoja, niitä, jotka on hakkeroitu ja niitä, jotka tullaan hakkeroimaan uudelleen. Ja se varmaan pitää paikkaansa, mutta että edes tietäisi, miten on käynyt, niin on tietysti tärkeää, että nuo kolme edellä olevaa asiaa on kunnossa. Mutta sitten, kun joku asia menee pieleen, niin pitää olla niitä keinoja vaikuttaa. Ja tässäkin se harjoittelu tulee nyt arvoon arvaamattomaan siinä mielessä, että semmoinen ihminen, joka tietää, miten tämmöinen prosessi toimii ja on harjoitellut sitä, on huomattavasti todennäköisemmin tekemässä oikeita ratkaisuja siinä vaiheessa, kun se oikea tositilanne koittaa. Samasta syystä, kun risteilylaivalla suositellaan, että kannattaisi kävellä sieltä omasta hytistä sen matka sinne lähimmälle pelastusasemalle siinä vaiheessa, kun se laiva on vielä pinnalla. Koska sitten, kun se laiva on uppoamassa, niin sä teet todennäköisemmin oikean valinnan juostessa sinne pelastuslautalle, kun sä oot kävellyt sen reitin kerran. Harjoitteleminen on ihan oleellinen osa tätä koko homman toimintaa. Vanhan sanonnan mukaan, kun löytää itsensä 2 metriä syvästä montusta ja sulla on lapio kädessä, niin ensimmäinen tehtävä on lopettaa kaivaminen. Ja sitten siirrytään muihin asioihin. Ei enää pahenneta sitä omaa asemaa väärillä tekemisillä, tulkinnoilla, vaan pyritään ainakin vähentämään niiden lisäongelmien syntymistä, kerätään todisteaineistoa, reagoidaan, vaimennetaan niitä sen iskun vaimennuksia, tiedotetaan koherentisti ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja totta kai se kaikki opittu tieto niistä harjoituksista ja muusta viedään takaisin sitten siihen uuteen suojaamiseen. Nyt totta kai monella tavalla voi näitä asioita mitata ja on nyt esimerkiksi semmoisia malleja, joissa tämä voi kuvata esimerkiksi kypsyysmallin kautta tai jonkun muun mallin kautta sitä omaa kyvykkyyttä kestää erilaisia kyberuhkia. Ja tämä perinteinen malli nyt on tämä. Ja mä nyt laitoin tämmöisen listan mallit. Ensimmäisellä tasolla me voidaan, se on sarja satunnaisia toimenpiteitä ja viidennellä tasolla on sitten, että te saatte nämä materiaalit kyllä, ettei huolta siitä. Viidennellä mallilla on se, että pystytään hallinnoimaan ja kehittämään toimintoja turvallisuusinformaation pohjalta. Ja tähän välille sitten nämä muut asteet, niin jos mittaa vähän ja miettii sitä omaa kyvykkyyttään, arvioiden sitä, että kuinka hyvässä kunnossa on nyt, niin pikkusen reenaamalla voisi ehkä päästä parempaan tulokseen siinä, että ne asiat menee oikeaan suuntaan. Ja tämä tarkoittaa sitä, että jos ette vielä harjoittele teidän IT-tiimin, teidän IT-turvatiimin ja muiden kanssa riittävästi näitä asioita käytännössä, niin nyt olisi hyvä aika niin sanotusti kaivaa ne lenkkarit kaapista ja alkaa reenaamaan. Ja toivottavasti tästä ehkä herää jotakin ajatuksia ja ottakaa kädestä kiinni ja kysykää, jos tulee jotakin mielen päälle. Ja tämä meikäläisen puheesta tällä kertaa. Jätän tämän vain tähän. Kiitos.